On aika taas tarkastella Sifter-rahaston 3. kvartaalin tuloksia. Kulunut kvartaali oli ensimmäinen negatiivinen 7 positiivisen kvartaalin jälkeen ja rahaston hinta laski heinä-syyskuun välillä 6,7%. No toisaalta vuoden alusta alkaen tuottaa on syntynyt 10,2%, joka on varsin kelvollinen tulos. Miten oli isossa kuvassa 5 vuoden aikajänteellä, niin Sifter on mielestäsi pärjännyt? No viimeisen 5 vuoden aikana Sifter on pärjännyt erinomaisesti ja pärjännyt paremmin kuin moni globaali osakeindeksi, että tuosta näkökulmasta tämä 3. kvartaali heikompi tulos ei ole vielä niin hälyttävä, mutta on se kuitenkin sen verran silmiinpistävää, että pureudutaan varmaan tällä videolla siihen, että mitä tuossa 3. kvartaalilla tapahtuu. Muistatko muuten, että minä päivänä tämä osakkehintojen lasku alkoi kesällä? Se oli siinä heinäkuun puolen välin tienoilla, oliko siinä jossain 15. päivä? Aika tarkalleen juuri 15. päivä se alkoi ja sehän oli yllättävän kova lasku, joka nimenomaan kohdistuu puolijohde- ja teknologiayhtiöihin, jotka laski niin kuin eniten. Ja sitten se kesti sinne elokuun alkupäiville asti ja itse asiassa 8. päivä elokuuta alkoi yllättäen taas sitten nousu. Tämä on mielenkiintoista, mutta tästä laskusta kun otetaan kiinni vielä, niin silloinhan tapahtui näin, että tapahtui tämmöinen flight to safety-ilmiö, eli semmoiset yhtiöt, joita pidetään suht turvallisina, niin ne alkoi nousemaan ja meidän niin kuin parhaiten nousijoita Sifter-salkussa olikin tämmöiset niin kuin esimerkiksi Northwest Company Kanadasta, joka myy ruokaa, Tomra Systems Norjasta, joka tekee näitä pullojen palautusjärjestelmiä ja sitten oli ADP, tänne ohjelmistotalo Jenkeistä ja ne oli meidän parhaiten nousevat. Ja vastaavasti, niin kuin tiedät, mitkä oli meidän suurimmat laskijat. Joo, ne oli näitä puolijohde laitevalmistajia, eli Disco Corporation, BE, Semiconductor, Lam Research. Lam Research, oli se Appliedkin jossain. Applied, joo, ei ihan siinä pahimmassa 3, mutta nämä oli kyllä järjestää näitä puolijohde laitevalmistajia. Joo. Pureudutaan seuraavaksi näihin puolijohdealan näkymiin, koska nyt, jos ne on nyt ollut yksi syy, ja ehkä merkittävin syy tähän meidän niin kuin yksittäinen 3. kvartaalin laskuun, niin lähdetään katsomaan sitä kokonaisnäkymää, että onko siellä tapahtunut meidän mielestä jotain erityistä siinä puolijohde toimialan näkymissä tai näin, niin mikä näkymys sinulla on? Joo, niin tosiaan noiden yhtiöiden heikko performanssi niin kuin osakehintojen näkökulmasta niin oli keskeisin syy tälle aliperformanssille ja siis ensinnäkin varmaan tärkeä painottaa, että meillä on tosiaan ylipaino tämmöisissä puolijohdelaitteita valmistavissa yhtiöissä, että tuon kvartaalin aikana suunnilleen 16% salkusta oli sijoitettuna sinne, kun taas globaalissa osakeindeksissä tuommoisten yhtiöiden paine on niin kuin 1-2%. Siis meidän mielestä noiden yhtiöiden niin kuin pitkän aikavälin näkymissä ei ole tapahtunut mitään niin kuin dramaattista heikkenemistä, mutta kyllä toki tuossa niin kuin 3. kvartaalin aikana oli tällaisia tekijöitä, jotka niin kuin heikensi tai vähän niin kuin muutti sitä lähiajan näkymää vähintäänkin niin kuin epävarmemmaksi ja sitten muutenkin niin kuin heikensi sellaista sijoittajien niin kuin yleistä innostusta noiden yhtiöiden ympärillä. Nämä ehkä niin kuin voidaan ryhmitellä kolmeen kategoriaan. Et ensinnäkin sijoittajat alkoi epäillä, että millä kulmakertoimilla niin kuin tekoälyyn liittyvät investoinnit kasvaa tässä lähiaikoina, että kuitenkin nämä pilvipalveluita tarjoavia yhtiöiden investoinnit on kasvanut, ne on investoinnit edelleen paljon suurempia kuin se niin kuin tekoälypalveluista saatava liikevaihto ja tämä niin kuin huolestuttaa sijoittajia, mutta esimerkiksi Microsoft niin on rauhoitellut sijoittajia ja tällä, että he uskovat, että tämä liikevaihto, niin kun sen kasvu kiihtyy tässä niin seuraavan suunnilleen 2 kvartaalin kuluttua, kun uutta kapasiteettia tulee käyttöön. Sitten se oli ensimmäinen tekijä. Jos vielä pureudutaan tuohon, niin mehän oltiin Taiwanissa, niin siellä me kuultiin näiden Amazonin ja Microsoftin ja isojen yhtiöiden rauhoittelua siitä, että vaikka ne laittaa luokkaa 190 miljardia tai jotain, se luku vähän vaihtelee, keneltä kuulee, niin ne sanoo, että nyt vasta rakennetaan sitä kapasiteettia, että ei ole odotettavissa, että se saman tien kaupallistuu palveluiksi. Tämähän oli myös se viesti, mikä me kuultiin ja ehkä markkinaa tässä vähän liian hätäinen. Joo, että sinänsä on luontevaa, että ensin investoidaan ja sitten saadaan niin kuin sitä rahaa sieltä kapasiteetista takaisinpäin, että
Joo, mutta tuota tilannetta tarkkaillaan ja tietysti siinä voi olla, että lyhyellä aikavälillä on vähän pettymystä, että miten nämä kaksi tekijää niin on liikkunut suhteessa toisiinsa, investoinnit ja liikevaihto. Toinen tämmöinen enemmän niin lyhyen aikavälin epävarmuustekijä oli se, että Yhdysvallat niin kuin aikoo selvästi kiristää otettaan amerikkalaisesta teknologiasta ja tässä on taustalla se, että he pyrkii tällä tavalla niin kuin rajoittamaan tämmöisten puolijoiden laitteiden vientiä Kiinaan. Ja no, nämä mainitut 4 puolijohde laitteita valmistavaa yhtiötä Sifterin salkussa, Besi, Disco, Lam ja Applied Materials, niin nämä saa keskimäärin noin 1/3 liikevaihdostaan Kiinasta. Eli kyllä tällaisilla asioilla niin kuin lyhyellä aikavälillä voi olla niin kuin isoa merkitystä, mutta kuitenkin tuollaisilla rajoitteilla ei pitäisi olla hirveästi vaikutusta siihen, että mikä on puolijohteiden kysyntä. Joten niin voidaan hyvin sen perusteella olettaa, että pitkällä aikavälillä kyllä noille laitteille riittää ostajia. Ne ostajat vaan ei ole sitten välttämättä Kiinassa. Niin, eli tässä jos sallit tämä protektionismi, josta myös puhuttiin Taiwanissa, eli tavallaan se on huono asia tämän globaalin supply chainin kannalta, ja varsinkin jos nyt Kiinaan ei saisi viedä näitä laitteita. Mutta toisaalta samaan aikaan rakennetaan valtavasti uutta kapasiteettia Eurooppaan ja Yhdysvaltoihin, jolloin johonkin niitä laitteita sitten siis viedään. Kyllä. Joo, että tämä luo uskoa siihen niin kuin pidemmän aikavälin kasvukäyrään kyllä, mutta lyhyellä aikavälillä toki tällaiset niin voi aiheuttaa pieniä ilmakuoppia yhtiöiden tulokseen. Ja kolmas tämmöinen negatiivinen tekijä tässä kvartaalissa oli se, että Intelin vaikeudet on kärjistynyt ja Intelhän leikkasi tämän vuoden investointisuunnitelmaansa niin suunnilleen 20%. Ja nämä Sifterin puolijohdelaitteita valmistavat yhtiöt myy laitteitaan myös suoraan Intelille, joten toki tämä oli niin kuin ainakin tämän vuoden osalta negatiivinen asia. Mutta tässä kohtaa hyvä sanoa se, että Sifterin salkussa on esimerkiksi myös tämä TSMC, joka on Intelin keskeinen kilpailija ja TSMC hyötyy Intelin vaikeuksista ja itse asiassa TSMC tuotti tuossa 3. kvartaalin aikana paremmin kuin Sifter-salkku keskimäärin, eli ei aina niin pahaa, että jotain hyvääkin. Että toi Inteli oli ehkä noista semmoinen konkreettinen, että semmoinen niin kuin yksi iso asiakas ilmoittaa, että käytämme vähemmän rahaa nyt otetaan kapasiteetin laajentamiseen ja sitä kautta laitteisiin. Se oli ehkä niin kuin sellainen konkreettisin tämä protektionismi, mikä on ollut jo tässä useamman vuoden kuitenkin tapetilla, niin ehkä ei ole niin vaikeampi arvioida sen niin oikeasti vaikutusta. Joo. Mutta voiko niin summata niin, että lähtökohtaisesti pitkällä aikavälillä meidän niin kuin luottamus ja usko ei ole niin kuin huonontunut tuohon toimialaan, ehkä jopa päinvastoin niin kuin tämän Taiwanin reissunkin jälkeen, mitä me... Joo, pitkälti noin, että nämä syyt, että minkä takia me uskotaan siihen pitkän aikavälin kasvuun, niin niitäkin voi ehkä tiivistää taas kolmeen pointtiin, että ensinnäkin niin kuin puolijohteiden jatkokehittämiselle näyttäisi olevan sekä tarvetta että keinoja ja tämähän oli semmoinen, mikä kyllä niin kuin paistoi läpi siitä siellä niin kuin Taiwanin puolijoiden messuilla, missä me käytiin, eli datan määrä edelleen maailmassa kasvaa ja niin kuin ollaan nähty, niin sitä dataa halutaan hyödyntää yhä intensiivisemmin ja tämä hyödyntäminen, niin se syö paljon energiaa, kasvavassa määrin energiaa, eli tarvitaan energiatehokkaampia siruja. Ja no, vaikka noiden niin kuin suorituskyvyn parantaminen on siinä mielessä koko ajan vaikeampaa, että niitä transistoreita ei siihen sirun pinnalle enää niin kuin hirveästi enempää mahdu, niitä ei niin kuin enää hirveästi voi kutistaa, niin on kuitenkin sitten muita keinoja parantaa sitä suorituskykyä, että esimerkiksi just näillä moderneilla pakkausmenetelmillä, missä näitä siruja ladataan tiiviisti päällekkäin ja vierekkäin, jolla niiden välinen tiedonsiirto tehostuu, niin siinä on esimerkiksi väyliä vielä parantaa tätä suorituskykyä. Eli se on yksi, että tälle jatkokehittämiselle on tarvetta ja keinoja. Toinen, minkä takia tämä ala näyttää edelleen niin kuin kasvualalta, lupaavalta kasvualalta, on just tämä protektionismi osin. Eli siis valtiot pyrkii kasvattamaan sitä omavaraisuuttaan sirujen tuotannossa. Tästä me nähtiin just tämä yksi kuvakin, jossa niin kuin katsottiin, että Kiina on ollut niin kuin suurin tähän asti. Eli on luokkaa 50 miljardia vuodessa laittanut kapasiteetin laajentamiseen, siis pelkästään niin kuin tehtaisiin ja tällaisiin. Se tulee pikkasen ehkä laskemaan, mutta sitten vastaavasti Jenkeissä ja Euroopassa, niin kuin tuossa kuvassakin nähdään, niin se tulee olemaan niin kuin todella merkittävässä roolissa se tulevaisuuden kasvu siellä.
Joo, et viime kädessä niin kysyntä siruille on kova ja jos jossain päin maailmaa investoidaan vähemmän, niin luultavasti se lisää investointipaineita ja mahdollisuuksia sitten muualla. Tosiaan Kiinan lisäksi niin Yhdysvallat ja Eurooppakin toki haluaisi tämmöistä kapasiteettia omalle maaperälleen ja tämmöinen just omavaraisuuteen pyrkivä kuin kilpajuoksu, niin totta kai se on positiivista näille puolijoiden laitevalmistajille, koska siinä sitten investoidaan enemmän niin kuin tämmöinen turvallisuus ja niin resilienssi edellä, eikä välttämättä tehokkuus edellä, että mietittäisiin, että onko tälle kapasiteetille varmasti nyt käyttöä sitten. Ja sitten jos mietitään, kuinka pitkällä tämmöinen investointiaalto on, niin jos katsotaan näitä edistyneempiä sirujaisprosessoreita, niin edelleenhän ne tehdään pitkälti Taiwanin saarella, että siinä mielessä tämä ei ole vielä kovin pitkälle ehtinyt tämä omavaraisuuden tavoittelu. Jos sitten arvioisit niin kuin vielä kolmantena kohtana tuohon, että miltä tämä suhdanne näyttää niin kuin puolijohdealalla tällä hetkellä. Ja tämähän on niin kuin mielenkiintoinen niin kuin tilanne. Joo, että jos katsotaan niin kuin siruvolyymeja eikä niin kuin sitä myytyjen sirujen arvoa, niin nämä volyymit, niin ne on tällä hetkellä itse asiassa tietyssä määrin kuin aallon pohjassa. Ja tätähän ei uskoisi, jos lukee näistä tekoälysiruista, joiden kysyntä näyttää olevan kovin suurta, mutta ne on suhteellisen harvalukuisia ja kalliita siruja. Että jos katsotaan vaan sitä suurta volyymiä, piikiekkojen valmistusvolyymiä, niiden pinnoille voidaan tehdä monenlaisia siruja. Niin nämä piikiekkojen volyymit niin itse asiassa notkahti vuonna 2023. Ja se johtuu siitä, että esimerkiksi niin kulutuselektroniikkaan menevät sirut, niin niissä oli tämmöistä kysynnän kuplaantumista tuossa niin kuin koronan jälkeisenä vuosina ja nyt se kupla on niin kuin tyhjentynyt. Ja esimerkiksi tämä puolijohde ja laidustava järjestö SEMI ennustaa, että nyt noin piikiekkojen valmistusvolyymit ponnistaisi tästä ylöspäin sitten tulevina vuosina. Et ennemmin tai myöhemmin niin on taas tarvetta lisäkapasiteetille. Joo, ja tämähän tuli monissa esityksissä, niin SEMin esityksissä kuin, alan eksperttien esityksissä esille Taiwanissa, että vuodelle 2025 ja 2026 on odotettavissa niin kuin tämmöistä kysyntäpiikkiä, joka sitten mahdollisesti näkyy niin kuin näiden yhtiöiden, erityisesti siruvalmistajien tulosten niin kuin huippuvuosina. Ja tämähän on niin kuin sijoittajana äärettömän mielenkiintoinen juttu, että kun nyt nämä niin kuin monet puolijohdealan yhtiöiden osakehinnat on ollut tämän vuoden keväällä erittäin korkeina, nyt ne on tullut vähän alaspäin. Ollaanko jo laskettu ensi ja seuraavien vuosien niin kuin näiden tulosten niin kuin kasvu tähän hintaan vai ollaanko tässä niin kuin, yllätytäänkö tässä niin kuin vielä, että kuinka kovin ne tulokset on, että Micronhan antoi nyt tuloksensa ja sehän oli odotuksia parempi. Joo, mutta niin kuin pääpiirteissään tuommoinen tuo kokonaiskuva on, että niin kuin kasvua odotetaan tässä niin kuin lähivuosille. Että SEMI esimerkiksi ennustaa, että noihin puolijohteiden valmistukseen tehtävät investoinnit kasvaisi semmoista niin kuin yli 10% ensi vuonna ja sitten puolijohden valimuiden niin kuin TSMC-investoinnit kasvaisi semmoista 7% vuositahtia seuraavan 3 vuoden aikana ja nämä ei olisi mitenkään tavattoman suuria kasvulukuja, jos katsotaan vaikka, että Bloombergin dataa ja nähdään sieltä, että puolijohdealan investoinnit on kasvanut keskimäärin niin yli 10% vuodessa viimeisen 10 vuoden aikana. Joo, ja kun mietitään meidän Sifterin määritelmää laatuyhtiölle, niin yksi määritelmän pilari on se, että toimialalla on loppukysyntä kasvaa. Vaikkei nyt ikinä voi olla täysin varma, niin ainakin on aika luottavaisin mielin siitä, että tällä toimialalla tulee olemaan kasvua. Ja nyt tällä hetkellä puhutaan noin 600 miljardin dollarin toimialasta, niin tämä, että ne niin kuin 1000 miljardiin ne niin kuin itse puhuvat, että vuoteen 2030-ish mennessä, niin sehän on aika rivakka. Toki siinä on näitä ilmakuoppia varmasti matkalla, miten mainitsitkin, mutta onhan siinä kasvua. Joo. No mitkä sitten Sifterin yhtiöt mahdollisesti sitten näistä hyötyisivät tällaisesta pitkän tähtäimen kasvusta? Niin, no kyllähän nämä mainitut puolijohteiden valmistukseen tarvittavia laitteita myyvät yhtiöt, niin kyllähän he hyötyisivät tuollaisista investoinneista, että Sifterin salkussa on näitä yhtiöitä valittu sillä
logiikalla, että ne on niin kuin vahvoissa asemissa pitkin sitä puolijohteiden valmistusketjua. Et esimerkiksi Diskolla on hallitseva markkina-asema näiden piikiekkojen sahaamiseen ja hiomiseen tarvittavien laitteiden markkinassa ja Lam Research ja Applied Materials puolestaan niillä on hallitseva asema semmoisten laitteiden myymisessä, jolla sitten niin kuin etsaamisen ja niin kuin pinnottamisen keinoin niin rakennetaan niitä transistoreita siihen piikiekon pinnalle. Ja BESI, BE Semiconductors, niin he taas on sitten vahva peluri tuolla puolijohteiden niin kuin pakkaamiseen tarvittavissa laitteissa. Nämä kaikki yhtiöt näyttää hyötyvän siitä, että puolijohteiden volyymi kasvaa, mutta sitten vielä erityisesti näyttää siltä, että Diskolla ja BESillä olisi niin kuin semmoista erityisosaamista, jolle on paljon käyttöä, kun niin kuin puolijohteiden valmistuksessa tämä huomio keskittyy yhä enemmän sinne niin kuin moderneihin pakkausmenetelmiin, mistä puhuin. Eli just tämä sirujen niin kuin tiivis päällekkäin latominen ja rinnakkain kytkeminen, niin siinä noilla yhtiöillä pitäisi olla vielä niin kuin erityistä annettavaa. Joo. Lopetetaan siruista ja puolijohteista keskustelu hetkeksi ja mennään takaisin taas tähän niin kuin kolmannen kvartaalin tähän negatiiviseen tulokseen ja siihen, että oltaisiko me voitu tehdä jotain asioita paremmin tuossa niin kuin alkuvuodesta Q1, Q2 aikana, kun me tehdään näitä vaihtokauppoja ja salkun sisällä me aina harvakseltaan vähennetään tai myydään yhtiöitä pois. Niin mitä me niin kuin tehtiin silloin alkuvuodesta? Joo, siis kyllähän silloinhan me nähtiin, että nämä puolijoiden laitteita valmistuvat yhtiöt niin on aika kalliita suhteessa siihenkin tulostasoon, minä me uskotaan niiden pääsevän 5 vuoden ajanjaksolla. Me vähennettiin varsinkin Diskon painoa, koska Disko näytti olevan näistä se kaikkein kallein yhtiö ja sitten hieman vähennettiin myös Lam Researchia ja Applied Materialsia. Tuossa Q3 puolella taas sitten niin näiden yhtiöiden valuaatio korjautui niin nopeasti sinne maltillisemmalle tasolle, että ei ollut enää tarvetta lisämyynneille. Ei ne nyt vielä niinkään halpoja ole, että ne olisi välttämättä niin kuin meidän salkun niin kuin houkuttelevimpia ostokohteita välttämättä, mutta kyllä nämä niin kuin toimenpiteet keskittyy sinne Q1 ja Q2. Jos tartutaan tuohon kiinni vielä tuohon Diskon vähennykseen, eli me noin 30% sitä Diskon osakepainosta vähennettiin silloin Q1 aikana ja itse asiassa siirrettiin sitä rahaa tähän Mettler Toledoon, joka on yksi sinunkin seuraamasi yhtiö ja ostettiin siis Mettleria kokonaan uutena niillä rahoilla, mitä me Diskosta saatiin, niin tälleen niin kuin kuvasta ne näkee niin kuin lyhyellä aikavälillä, eli tuossa niin kuin alkukevään aikana se ei niin kuin ollut vielä niin kuin merkittävän hyvä päätös. Mutta sitten tosiaan, kun tuli tämä lasku Diskon osakekurssille, niin sitten tavallaan tämä Mettler Toledon tasaisuus, se on pärjännyt niin kuin hyvin näin lyhyellä aikavälillä ainakin. Joo. Niin näytti hyvältä päätökseltä. Joo, Mettler on pärjännyt paremmin kuin Shifterin salkku keskimäärin ja selvästi paremmin kuin Disko, että nyt oikeastaan tilanne on käytynyt niin, että Mettler on ehkä hinnaltaan semmoinen, että ei me nyt olla siihen niin kuin lisäämässä sijoituksia, että se alkaa olla siellä salkun niin kuin kalliimmassa päässä sitten jopa meidän 5 vuoden ennusteilla näillä näkymin. Mutta joo, että tietysti niin herää kysymys, että olisiko meidän pitänyt myydä sitten Diskoa vielä enemmän, mutta tässä on ehkä näkyy se Shifterin filosofia ja toimintatapa, että me ollaan niin kuin mieluummin niin kuin hyvin harkittuja kuin sitten hosuvia ja sitten nekin ajoittain oikeassa. Me keskitytään enemmän siihen, että salkussa on niin kuin pieni, mutta ei liian pieni määrä yhtiöitä, niin kuin, jotka me tunnetaan ja joiden tulokset niin kuin odotetaan kasvavan pitkällä aikavälillä just näiden niin kuin vahvojen kilpailuetujen ja niin kuin kasvavan loppumarkkina-ansiosta ja niin kuin näiden yhtiöiden välisiä painotuksia sitten muutetaan varovaisesti ja harkiten niin kuin tässä Diskon ja Mettlerin kohdalla tehtiin. Me ei pyritä ennustamaan niin kuin arvostuskertoimen muutoksia sinänsä tai markkinasentimentin heilahteluja, eikä me myydä yhtiötä kokonaan pois salkusta ihan vain yksin arvostuskertoimien takia, ellei sitten ne arvostuskertoimet niin kuin aivan kerta kaikkiaan irtoa fundamenteista. Joo, toi on tärkeä, koska nämä erittäin laadukkaita yhtiöitä on ensinnäkin hirveän vaikea löytää. Ja toki kun ne on laadukkaita, niin muukin markkina sen ymmärtää ja sitten niiden osakehinta yleensä joskus jopa lähtee liian nopeasti ylöspäin ja silloin me niin kuin vähennetään kyllä sen niin kuin painoa salkussa.
Mutta se, että myytäisiin kokonaan se pois, niin siihen on yllättävän vaikea palata siihen samaan yhtiöön enää sen jälkeen, kun sä oot kerran sen myynyt kokonaan pois. Joo. Näinhän toi meidän salkku toimii, eli vähennetään, tehdään harkittuja pieniä muutoksia, ja sitten kun jonkun yhtiön liiketoiminnassa näkyy selkeästi huonontumista tai loppumarkkina ei kasva, niin kuin esimerkiksi Ciscon ja Verisignin kohdalla kävi. Ja nehän oli ne, mitä me myytiin kokonaan pois salkusta silloin alkuvuodesta ja sijoitettiin tuohon norjalaiseen Tomra Systemsiin, ja niin kuin kuvasta näkyy, niin ainakin tällä lyhyellä 9 kuukauden ajanjaksolla se on ollut niin kuin salkkua tukeva päätös. Joo, tosiaan Verisign, niin he omistaa oikeudet noihin .com-päätteisiin verkkosivuihin ja ansaitsee noin $10 vuodessa per sivusto. Mutta heidän ongelmahan tosiaan se, että noin .com-päätteiset domain-nimet, niin niiden lukumäärä ei enää kasva, saattaa jopa itse asiassa kääntyä laskuunkin. Ja Cisco taas puolestaan, niin he on johtava yhtiö yritysverkkojen markkinalla, mutta he ei ole sitten vahvoja just niissä segmenteissä sitä markkinaa, joka niin kuin kasvaa vauhdikkaasti, että pilvipalveluinfra, niin heillä ei ole kovin vahvaa jalansijaa siellä. Ne oli nämä syyt, minkä takia noista yhtiöistä luovuttiin. Joo, eli tämän niin kuin reflektoinnin jälkeen niin kuin sanotaan, että aina voisi tehdä paremmin, mutta ei niin kuin suoranaista sellaista stiplua virhettä, että olisi pitänyt tehdä ihan toisella tavalla alkuvuodesta, jotta ei olisi tullut tätä negatiivista Q3, niin sitä ei vaan ainakaan meidän niin kuin periaatteesta niin kuin löydy, että oltaisiin niitä vastaan rikottu. Joo. Mutta entäs sitten tämä Q3, jos vielä katsotaan nyt ihan tähän viimeiseen 3 kuukauteen, niin teettekö me nyt sitten toimenpiteitä salkkuun? Pieniä siirtoja, että vähennettiin Sonya sen takia, että tämä PlayStation 5-pelikonsoli ei ole myynyt meidän odotusten mukaan ja se vähän herättää kysymyksiä sitten siitä, että mikä on Sonyn pitkän aikavälin kyky kasvaa. Ja toisaalta sitten lisättiin sijoituksia Old Dominioniin ja Westpharmaan ihan sen takia, että niiden paino oli turhan pieni tuolla salkussa suhteessa siihen riskikorjattuun tuotto-odotukseen, mikä meillä on noiden yhtiöiden kohdalla. Eli me päivitettiin tuossa elo-syyskuun vaihteessa, me tehtiin taas uudelleen päivitys tuohon meidän salkkuun ja toki nämä niin kuin tiettyjen osakkeiden hintojen lasku vaikutti siihen niin kuin jonkin verran, että ne oli tavallaan vähän houkuttelevempia. Mutta se, että me oltaisiin lähdetty esimerkiksi puolijohdeyhtiöitä niin kuin nyt lisäämään rajusti, niin ne ei ole niin kuin vielä sillä tasolla. Ihan vielä ei. Niin, eli jos nyt ne laskisi tuosta vielä, niin sitten me todennäköisesti varmaan lähdettäisiin lisäämään niitä, jos ei siinä fundamenteissa ole isompaa tapahtunut. Mutta me nähtiin nämä muut yhtiöt niin kuin houkuttelevempina tässä kohtaa. Niin, toki voisi käydä myös niin, että meidän pitkän aikavälin ennusteet muuttuu houkuttelevemmiksi nousee, jolloin sekin voisi lisätä toki noiden puolijohdeyhtiöiden houkuttelevuutta, mutta tällä hetkellä ottaen huomioon nykyiset ennusteet, nykyisen osakehinnan, niin ne ei ole ihan vielä ostolistalla. Just näin. Muistutetaan nyt vielä itseämme ja sitten meidän sijoittajia ja kuulijoita, että me ei olla nyt missään nimessä teknologia- tai puolijohdesalkku niin kuin itsessään. Eli meillä on 6 yhtiötä, mitkä lasketaan suoranaisesti olevan siinä toimialassa. Eli nämä äsken 4 mainittua laitevalmistajaa ja sitten 2 siruvalmistajaa, eli TSMC ja Texas Instrumentti. Ja ne on niin kuin suurin piirtein 25% salkun kokonaisuudessa, noin 1/4. Sillä on merkittävä rooli, mutta kun katsotaan tätä koko salkkua, niin meillä on siellä niin kuin 70+% niin kuin aivan muita toimialoja. Ja miksi me tykätään niin kuin teollisuudesta ja lääketeollisuudesta, niin onko siinä jotain erityistä syytä? Niin, no joo, noissa teollisuusyhtiöissä, meidän valitsemissa teollisuusyhtiöissä on monia hyviä puolia, mutta niillä on yleensä tämmöistä hyvin niin kuin, jatkuvaluonteista liikevaihtoa, eli siellä on niin kuin palvelu- tai varaosabisnestä tai sitten niin suuri asennettu laitekanta, että siitä itsessään tulee tämmöistä niin kuin replacement, niitä laitteita pitää uusia tietyllä ajanjaksolla. Ja sitten lääketeollisuus, niin toki patentit on siellä tärkeässä roolissa, ne rajoittaa kilpailua tuolla markkinalla. Eli voisi sanoa, että noilta 3 toimialalta meidän on ollut helpompi löytää erittäin laadukkaita yhtiöitä, joissa niin kuin ennustettavuutta riittävän paljon. Ja sitten kun tullaan vaikka tämmöisiin niin kuin erikoistavaroihin tai kulutustavaroihin ja tämän tyyppisiin, niin meidän on vaikeampi myös luxury niin kuin tuotteista löytää sellaisia. Meillä ei ehkä joko siihen osaamista tai sitten me ei vaan täytä meidän kriteereitä, että millä arvioit jonkun luksustuotteen niin kuin 5 vuoden ennustettavuutta.
Joo, kyllä noissa teollisuusyhtiöissä houkuttelee kyllä se tosiaan se, että ne on B2B-yhtiöitä, jolla on se niin kuin syy, miksi asiakas ostaa sen tuotteen, niin on niin kuin usein jotenkin läpinäkyvämpi, vähemmän makujen ja trendien vietävänä kuin sitten tuolla ehkä niin kuin kuluttajavetoisemmalla puolella, missä pitäisi ymmärtää sitten paremmin, että tai eri tavalla, että mikä saa asiakkaan ostamaan tämän ja miksi hän ostaisi vielä 5 vuoden kuluttua näitä samoja tuotteita. Joo, ja lääketeollisuudessa sitten vastaavasti, niin osa yhtiöistä on todella vaikea arvioida, siis niiden pipelineja ja faaseja ja lääkkeitä. Mutta sitten löytyy sellaisia yhtiöitä, mistä me joko ne on he tekee lääkkeitä tai sitten ne on alihankkijoita siellä lääketeollisuudessa. Ja niillä on selkeä markkinajohtajuus siellä ja ne on hyvä lock-inni niihin lääketeollisuuden yhtiöihin, jolloin me voidaan aika varmasti arvioida, että miten se yhtiö kasvaa. Ja semmoisesta me ollaan pidetty sitten. Joo, ja just demograafiset tekijät vaikuttaa siihen, että kuinka niin kuin nämä tarpeet lääkkeille niin kehittyy ja siinä on semmoista ennustettavuutta, mistä pidetään. No palataan lopuksi tähän ikuisuuskysymykseen, mihin osakemarkkina seuraavaksi menee. Ja eiköhän se nyt ole tässä vaiheessa tullut ainakin itsellemme selväksi, toivottavasti myös monille muille, että kyllähän se on lähes mahdotonta, jos ei mahdotonta arvata. Kukaan ei tiennyt, että heinäkuun 15. päivä tulee tämmöinen niin kuin näin noinkin vahva sukellus. No osa varmaan osasi arvata tai ennustaa, että jossain kohtaa tulee lasku, mutta vielä vaikeampi on arvata se, että elokuun 8. päivä lähteekin nousu ja katsotaan vaikka S&P 500 tai katsotaan jotain tämmöisiä globaaleja indeksejä, niin ne on melkein all time highssa tällä hetkellä. Eli palauduttu sieltä syvästä kuopasta, joka oli aika lyhyt tälläkin kertaa. Meidän idea on kuitenkin pitkälti se, että omistetaan erittäin laadukkaita yhtiöitä, katsotaan riittävän pitkälle tällaisten niin kuin lyhyiden niin kuin osakehintojen laskujen ohi ja uskotaan siihen, että ne yhtiöiden rahantekokyvyn kasvu sitten johtaa siihen, että niiden arvo mahdollisesti sitten nousee. Mutta onko se näin, että meillä ei edelleenkään ole ennustetta osakehintamarkkinasta? Ei edelleenkään ole. Selvä. Kiitos tästä Olli ja kiitos teille, että olitte mukana ja ystävällisesti muistutetaan vielä, että nämä firmat, mitä tässä on käyty läpi ja nämä niin kuin ajatukset, mitä me ollaan teille jaettu, niin nämä koskee Sifter-rahastoa ja siitä, miten me johdetaan ja miten me tehdään päätöksiä ja valintoja. Nämä ei ole sijoitusneuvoja eikä niitä semmoisena pidä tulkita. Kiitos, että olit mukana ja oikein hyvää syksyä.